Et me ei koskaan ajateltu sitä, että me muutettaisiin pois pääkaupunkiseudulta. Et me oltiin niin lukkiuduttu siihen ajatusmalliin, että täällä on työt, täällä on asunto, tässä pitää nyt olla ja elää. Mutta sitten syntyi se kipinä, se toive siitä, että me voitaisiin yhdistää elämän parhaat puolet. Että voisi tehdä niitä asioita työkseen, mitä tekee, ja sitten olisi se mahtava ympäristö, olisi se luonto ja olisi se kaikki, että voisikin elää niin kuin sitä täyttä elämää, eikä odottaa sitten sinne, kun se eläkeikä tulee, vasta voisi elää niin kuin nyt. Se, että miksi kannattaa muuttaa Rääkkylään, niin ehdottomasti lapsiperheen arki on hyvin samanlaista, että asuu sitä missä tahansa, että se on sitä ruoanlaittoa ja pyykinpesua ja muuta perhetoimintaa. Mutta sitten täällä lasten kasvattaminen on paljon helpompaa ja voisi sanoa rennompaa, koska ei ole niitä ison kaupungin ongelmia. Ei ole liian isoja luokkakokoja koulussa, ei ole väkivaltaa kadulla. Täällä on vapautta, jota lapset saa kokea, ja me itsekin nautitaan siitä vapaudesta. Kertaa ihmisille, minkälainen lottovoitto meille sattui, että me päädyttiin tänne. Ei ole oikeastaan mitään negatiivista sanottavaa. Ei ole. Että sitten semmoinen kanssa oli positiivinen yllätys, kun usein ajatellaan niin, että pienestä kunnasta puuttuu sitä tai tätä, niin sitten se onkin just päinvastoin ollut, että täällä on moni asia mahdollinen